No niin, sitä oltais tässä mökin lähes. Nyt tänne näyttää seitsemää. Toista tässä. Mutta kaikki tarvittavat on. Mä olis muuta tekstari. Ja mulla on jatsikanava. Jee! No niin, joo. Elikkä iltaa tai yötä, miten nyt halutte, YouTube-katsojat. Sen joo, tässä mökille ollaan menossa joku vappaa, niin lähdetään sinne. Ja sitten tuossa ajattelin, että voisin tehdä video tuosta meidän Lahteen käymään tuossa lauantaina. Siellä on toi Lahden pienosmallin näyttöön Lahden yhteiskoululla, että jos siellä varsinkin, niin jos lahtelaiset teillä aikaan liikenne, niin käykää katsomassa, että sinne tulee. Mä itse tuon sinne kolme rekkamallia sinne ja silleen. On se hienoa mennä katsomaan, minkälaista siellä on. Kamerakin on toista päin. No niin. Näytä vähän Vantaan nurkkia tässä samalla. Joo, niin mulla on aina ollut silleen, että se on jäänyt tuo Lahden näyttö. Mennään nyt siinä, koska todennäköisesti saattaa olla, että Nordic Shopkyyn ei päästä. Tai sitä nyt ei vielä tiedä, mutta täytyy nyt katsella. Silleen. Joo, tää alue mikä tässä on, eli ollaan nyt vähän niinku tuossa mun talojen takana, eli ollaan tässä Tarhurinpuistossa. Tää on ihan uutta aluetta täällä Vantaalla, että tälleen. Jaha. Annapa nyt oikein sumuvalot molemmin päin. Joo, niin tää on ihan uutta aluetta. Täällä on paljon talia, nyt ei taida näkyä niin hyvin kuin sumua. Sumua niinku tässä Kyllä näihin kuitenkin ilmeisesti, en tiedä onko kaikissa, mutta ainakin suurin osa on saatu siihen. Että kyllähän nämä muuten varmaan ihan hyviä, mutta se taloja, mutta se että kallis on se, onko siinä on rahoitusvastike siinä hinnassa, niin sehän on ihan hirveä se hinta, niin kuin me tiedetään. Että tolleen. Niin siinä, mutta ketkä ne uskaltaa ostaa uutta, niin kyllä se siitä. No tää on tää just tää kehäratapuumi. Kyllähän se kiinnostaa, kun kehärata saadaan, niin tänne saadaan tätä liikennettä lisää. Ja tarvitaan kaiken maailman sitten meininkiä täällä että kyllähän siitä helpotusta tulee siitä kehäradasta. Sitä mä oon kans ihmetellyt, että miksi nyt vasta se kehärata, kun kerta sitten jo ajat sitten oli suunnitelma, niin miksi piti jättää pöydälle? Se on silloin aikoinaan, se oli ollut jo 80-luvulla niin ollut niin suunnitelma tehdä lentokentälle junarata.
Ja tota, no niin, se oli vaan sitten unohdettu niin kuin tavallaan pöydälle, että kaikki oli niin kuin suunnitelmat ollut valmiina. Ja sen takia niin kuin on se Vantaakosken rata on semmoinen kuin se on. Että se oli niin kuin siitä, mutta se alun perin se tarkoitus oli, mitä on perehtynyt historia, niin siitä piti tehdä metro Helsinkiin päin. Mutta sitten siitä ajatuksesta luovuttiin. Et tota, no niin. Et siinä, siitä muuten puheella, että jos metrohistoria kiinnostaa, niin menkää katsoa YouTubesta, pitäisi löytyä se. Se on tehty se HKL semmonen. Siinä kerrotaan metron ne vaiheet, että kuinka siinä oli alkuun kauhean byrokratia, että ennen kuin se saatiin liikkeelle junnaamaan. Ja nythän on uudet metrot tulossa sitten ne, missä ei ole sitten kuskia. Minä en luota ollenkaan siihen, että mua ohjataan jostain etänä jostain. Se on ihan kauhean semmonen. Koska tota, niin otetaan huomioon, että miten sieltä tunnelista pääset pois. Jos jostain syystä se siellä hajoaa tota, no, niin ne vehkeet, sähkö katkee tai jotenkin. Millä se evakuoidaan sieltä junasta? Se juna sieltä tunnelista. Vai siitä tulee suljetun paikan kammo kelle tahansa. No entäs sitten tota, no, niin, sitten otetaan tämä huomioon tämä, että jos sanotaan, että syttyy tulipalo siellä. Miten ne pääsee pois ne matkustajat sieltä? Juna on tunnelissa, ovet on säpissä. Sehän on kuoleman loukku. Niin, minusta nyt ei pitäisi automatisoida sitä. Ja entäs sitten, kun joku jää junan väliin, siis siihen ovien väliin, ja tolleen, niin miten se pidetään siinä, että se ei sitten tota, no niin, jää sinne väliin. Jaahan tuli Kimmalle kiire. Kyllähän mä sen näin, ja sitä nyt tarvii minua pelätä liikenteessä. Joo, niin tota, no niin. Kyllä nämä on semmosia asioita, että näitä pitää, mutta mä oon itse oma periaatteet, että mä en mene kuskittomaan paikkaan. Esimerkiksi niin kuin silleen, että jos ajatellaan, että autossa ei olisi kuskia, sitä ohjattaisi vaan jostain etänä, niin mä en lähtisi. Saakeli tuommoiset tekoälyllä varustelut, sitten jos ne pillastuu, niin mitä me tehdään? Kaikki menee päin perisettä, pituus menee. Ja tota noin niin tolleen, mutta aikahan sen näyttää. Ja tossa tota noin, niin Nokiahan on päivän puheaihe ollut koko viikon. Silleen. Mä oon sitä mieltä, että ei niillä ollut muuta vaihtoehtoa, että joko myydä tai pannaan sit lappu luukulle, ja se olisi ollut vielä pahempi sitten tota, no niin siinä. En tiedä mitä tulee, mutta saa nyt nähdä, mutta itse en ole älypuhelimia tarvinnut, mulla on itsellä 2760 simpukka semmonen, ja sitten tota, tämmönen, oliko se 40 euron puhelin, uutena ostin, se oli tämmönen peruspuhelin, se oli ihan hyvä, niin tolleen, ja mä oon pärjännyt niillä, en mä kaivannut tuommoista älypuhelinta siinä. Että mä oon silleen niin aina käyttänyt puhelinta, että ne käytetään loppuun asti, ja kun sitten hajoo tai sitten jotain, niin sitten ruvetaan katteleen, että mitä sitten tilalle siihen tota noin, ja sen mukaan, että mulla oli semmonen yksi Nokia-malli, niin se oli mulla 4 vuotta. Ja tota, se kesti aivan loistavasti. Loistavasti mulla tota noin, niin, käytössä. Ja 4 vuotta tuli täyteen, ja sen jälkeen se tota noin, vasta hajosi. Tota noin. Se oli kyllä aivan loistava. Mä tykkäsin siitä. Kato. Meillä on joku mennyt autolla tien päälle. Ei täällä näkynyt vielä. Nyt näkyy tuolla. No, hätävilkut päällä. Siellä ei ole ketään ihmistä sisällä tietenkään. Mutta jos siltä näin vaikuttaa, niin
ollut siellä. Ja tota, no, niin siellä puhelimessa oltiin. Täällä on joku ulkomainen malli. Joo, no tota, noita nyt tommosia näkee paljolti. Sitä on, että tää liikenne on täällä hiljaista. Kyllä se tästä lähtee taas niin kuin menemään, että tota, niin, tänne pistetään välttämättä kameran poikki. Palataan sitten, kun ollaan siellä ollaan lähempänä mökkiä, niin mä pistän, niin saatte nähdä näiden läyliäisten kylää, jos sieltä nyt jotain näkee. Se on kyllä aika pimeä, mutta ei käy jotain. Hitto, mulla aina muuta noin valot päällä mennään. Nyt on ihan pitäis pois. No. Että kuulevisiin.